Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään läpi Tuntemattoman sotilas romaanissa ja elokuvassa esiintyvän Koskelan tosielämän esikuvaa, eli Einari Kokkosta. Seuratko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Tilaaminen on ilmaista. Kiitos jo etukäteen. Mutta sitten tunnarin kautta kohti videota. marraskuuta 1911 Einari Kokkonen syntyi Nilsiään Lassi ja Mari Kokkosen perheeseen. Einarilla oli 4 sisarusta. Hän kävi 4-luokkalaisen kansakoulun ja rippikoulun, jonka jälkeen alkoivat maatilan työt kutsua. Ja hän olikin kova tekemään näitä töitä. Einari oli myös innokas hiihtäjä, ja hiihtämistä ei ainakaan haitanut se, että isä oli tunnettu suksen tekijä. Einari olikin maakunnan ykköshiihtäjiä. Hän on kilpailut myös hiihdon 3-kertaisen maailmanmestari Pauli Pitkäsen kanssa. Pitkäsestä olen kanssa suunnitellut videota, ja saa nähdä, milloin saan materiaalin kasaan ja videon tulille. Mutta mennään takaisin toiseen nilsiäläiseen, eli Einari Kokkoseen. Hän kävi varusmiespalveluksensa Pohjois-Savon Rykmentissä. Einari oli talvisodassa mukana Pitkärannan saariston verisissä taisteluissa Petäjäsaaressa. Siellä oli annettu käsky taistella viimeiseen mieheen asti. Käsky tuli 4. armeijakunnan komentajalta kenraali Voldemar Häglundilta. On arveltu Petäjäsaaren kokemusten vaikuttaneen Einarin näkemykseen korkeammista upseereista. Myös myöhemmin. Hänen vävyynsä Jorma Lyytinen on kertonut Ilta-Sanomille. Sitaatti auki. Einari puhui nappiherroista. Ei ollut ylimpien upseerien suurin ystävä. Toisinaan hän pohti, miten olisi voinut tehdä eri tavalla kuin käskettiin. Käskyjä tuli sellaisilta tahoilta, jotka eivät tienneet todellista tilannetta. Sitaatti kiinni. Petäjäsaari oli talvisodan yksi pahimmista paikoista. Kanavaltani löytyy myös lyhyt video Petäjäsaaresta. Tuntematon sotilas romaanin kirjoittanut alikersantti Väinö Linna ja vänrikki Einari Kokkonen olivat jatkosodassa samassa konekiväärijoukkueessa. Einari oli Väinö Linnan sotareissulle hänen eniten arvostamansa ja ihailemansa esimies. Ja Einari oli merkittävä henkilö myös Tuntematon sotilaan henkilögalleriassa. On arveltu hänen olleen yksi Suomen armeijan parhaista sotilaista. Näin on kirjoittanut kirjailija Jaakko Syrjä kirjassaan Muistissa Väinö Linna. Linna loi Kokkosesta hahmon nimeltä Vilho Koskela. Koskela on esiintynyt niin Tuntematon sotilaassa kuin täällä Pohjan tähden allakin teoksissa. Molemmissa Koskela kaatuu rintamalla, mutta tosiasia ei mene näin. Myöskään Einari ei ollut punapäällikön poika tai hämäläinen, vaikka näin elokuvissa kerrotaankin. Koskelan tapaan Kokkonenkin taisteli talvisodassa alikersanttina Lemetin suunnalla, jalkaväkirykmentti 38, ja hänet komennettiin myös sodan jälkeen reserviupseerikouluun Niinisaloon, jonka jälkeen hän jäi armeijan palvelukseen, vänrikkinen, ja lähti sitten Pohjois-Karjalasta jatkosotaan joukkueen johtajana jalkaväkirykmentti 8. konekiväärikomppanian. Myös viholliskorsun räjäytys kasapanoksella pitänee paikkansa, niin reaali kuin elokuvamaailmassakin. Jatkosodan aikana Kokkonen oli yli puoli vuotta komennettuna 11. divisioonan sissiosaston johtajana. Vuosi oli silloin 42. Einari oli hyväkuntoinen ja hyvä hiihtämään, eikä hyvästä ampumataidostakaan varmasti ongelmaa tullut. Ampumataidon hän oli hankkinut Nilsiän suojeluskunnan harjoituksissa ja kilpailuissa. Niin Kokkonen kuin Koskelakin olivat tyynejä mieleltään, vaikka joskus kuohahtikin, kun tuli vääryksiä esiin. On asioita, jotka kuohuttivat vielä vuosikymmenienkin päästä. Esimerkiksi
teloitukset. Kokkoselle komentoportaiden yläpää ja teloittajat olivat niin sanotusti lankkipoikia. Hän on kuvailut heitä muun muassa, miten heidän on nostettu puolijumalan asemaan vuosikymmeniä sodan jälkeen. Ja miten nämä kiiltävä saappaiset miehet kurittivat miehiä, jotka tekivät sotatyönsä hyvin, mutta jotka eivät taipuneet pokkurointiin. Ilman heitä olisi oltu täysin hukassa. Tämä oli siis Kokkosen mielipide. Pokkurointi ja tärkeily ei ollut ominta Kokkoselle. Kokkonen oli jatkosodassa mukana vetäytymässä Syvärin takaa U-linjalle Laatakan pohjoispuolelle, jossa käytiin kovia taisteluita. Ja vaikka rauha tuli Suomeen ja Neuvostoliiton välille, ei Kokkosen sota ollut vielä ohi, vaan Lapin sota kutsui tällöin. Viimeinen joulukuun 29. päivä vuonna 1944 kapteeniksi ylentynyt Kokkonen pääsi kodin lämpöön pois armeijan nutusta. Sodasta käteen jäi 3 vapauden ristiä ja joitain mitaleja. Kokkonen raivasi maata ja viljeli, eikä kaivannut takaisin puolustusvoimiin. Vuonna 1948 hän avioitui Mirjam Vähäkainun kanssa. Heille syntyi tytär. Vajaa vuosi tyttären syntymästä vaimo kuoli ja niinpä Einarista tuli yksinhuoltaja. Tytölle olisi ollut kasvatti vanhemmatkin tarjolla, mutta Einar halusi itse hoitaa niin tyttärensä kuin muutkin tilansa työt. 60-luvun lopulla Kokkonen lopetti viljelyn ja Rykmentin asevelijuhlille hän kävi toisinaan, kunnes sitten lopetti vihdoin nekin. Vanhetessaan Einari vetäytyi omiin oloihinsa ja luki paljon kirjoja. Tuntemattoman sotilaan hän on lukenut monta kertaa läpi. Hän oli tunnistanut siitä itsensä, mutta ei halunnut kommentoida julkisesti asiaa, pois lukien yhtä kertaa, kun hän antoi paikallislehtipitäjäläiselle haastattelun. Tuntemattoman sotilaan elokuvan ensi iltaan hän ei mennyt, vaikka liputkin olisi ollut jo valmiina. Televisiosta hän kuitenkin katsoi elokuvan aina kun se tuli. Hän kuoli 13. helmikuuta vuonna 1993 Siilinjärvellä Tarinaharjun sairaalassa. Tässä tämänkertainen video. Materiaalista minulle tuli kuva, että alaiset pitivät Einarista ja ehkä esimiehet eivät niinkään. Mutta joka tapauksessa kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!